Tervetuloa Prahaan! Yes, kiitos. Upeeta. Kyllä hauska pidolle! Kyllä hauska pidolle! Kyllä! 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 Ehdottomasti! Kyllä! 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 Oi kyllä! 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 Ei, uudestaan! Kyllä ministerille! Mihin suuntaan hyökätään? Hei, sulla on nyt hyvä tekemisen meininki. Sulla on ajatus mukana, sulla on jalat mukana. Sä tiedät sen ite. Minkä takia on siistiä olla Grizzlyssä? Golfreissu. Itä-Euroopan matkat. Ihanat asiakkaat. You green step, hey, come on! Mitä fiilis? Be proud! Yes! Terveiset uusille kollegoille. Toivottavasti tästä saitte niin kuin, hyvää näkemystä siitä, mitä Green Step on. Tällä tiimillä voidaan tehdä ihan mitä vaan. Cheers ja mukavaa iltaa.